Mikä sukkate on se laitettu? On pop-filtteri. No niin, heippa, se on Jussikalle näiti täällä taas. Ei kun Jusu näiti täällä taas. Ja nyt voitais nolataan tällä kertaa ihan tällä. Pitäis pelata. Ja en ole harjoitellut viime kerran jälkeen tippaakasta, paitsi mun pääsäni juoksee joku elukka, joka tekee pesää siellä tai jotain muuta sellaista. No Pepeki, heipa. Keipe Pepsu. Joo, eli tää on PUBG, eli Player Unknown's Battlegrounds. Tästä saa ampua. Tää on tällä hetkellä suosituin peli Steamissa, kaikista pelatuin peli Steamissa niinku moneen vuoteen. Oho. Ja tää ei oo vielä tullut konsoleille, koska tää tuli just ulos, jonka takia tää nyt ei oo ihan valmis tää peli vielä. Sää ja 100 pelaajaa tiputetaan saarelle. Sä menette sinne lentokoneella, sä saat ite päättää, missä kohtaa sä hyppäät pois. Ja sitten siellä on taloja, ja niistä taloista löytyy aseita ja medkittejä ja ties vaikka mitä. Onhan siellä lämmin. On siellä lämmin. Saanko mä mennä vaan ottaa aurinkoa rannalle? Musta olisi semmonen pelikin. Täällä on rantakin. Selvä, mutta saisiko siellä vaan pötkötä? Mutta kato, se ongelma on se, että siellä on 100 pelaajaa saarella. Selvä. Ja sieltä tulee koko ajan raja, joka pienentää sitä aluetta. Jolloin sun pitää mennä koko ajan sinne keskemmälle ja keskemmälle, mm-hmm. kunnes siellä on niin pieni rinki, että sä niinku ammut. Ja sun tarkoitus on olla viimeinen elossa. Aika epätoivosta. Niin, mut se on kuitenkin tämmönen. Joo, niin. Mä en osaa vaan liikuttaa niitä eikä mitään muutakaan. Mä haluaisin mennä uimaan tonne mereen. Paita tuplaveita, se kävelee eteenpäin. Kuka mä oon näistä? Sä oot tää keskimmäinen. Tämmönen musta mies. Idästä pohjassa. Mä oon aina halunnut olla musta mies. Mihin mun pitäis nyt mennä? Sä odotat, että toi matsi alkaa. Nähä, mulla on ammuttu jo kaksi kertaa. Selvä. Miten mä pääsen hyppään alas? Tässä sä näet tän karpan. Joo. Otetaan ensin, että se lentokone ilmestyy sinne. Tuolta tuli, joo. Eli sä näet, missä se lentokone menee. Nyt ideana on päättää, että mihin sä haluat hyppää. Eli siinä pitää olla mahdollisimman paljon taloja, mutta se pitää mennä mahdollisimman vähän pelaajia. Eli toi on huono ja toi on tosi huono. Mm-hmm. Esim. Tuolla on koulu. Joo, se no milläs mä pääsen hyppään sinne? Mouse 2 sen kohdalla. Klikka Mouse 2. Siis Mouse 2. Se on tää toinen nappi. Noin. Sä merkitset sen. Ja nyt F hyppää. Sä katsot, tuolla näkyy se sun markke. Mä en ymmärrä mitään. Ja pidä vaan W-pohjassa. W-pohjassa? Joo. Nyt se sanat tuolta, kun se lentää. Mä näen kyllä W-tä. Pidä se hiiren tolkohalla, missä se on. Eli tohon keltaiseen. No mikä? Tuo valkoinen keltaiseen. Mä tuun pää alaspäin alas, tää on pelottavaa. Release parachute. Joo, mutta älä vielä. Aha, mistä se sitten ilmoittaa? Okei. Niin, et mun ei tarvi tehdä mitään, et se tulee sillä lailla. Joo. Mutta mulla on lintu päässä. Oho, no niin, se on tossa se koulu. Joo, okei. Okay. Tehän mä et tarvi ketään koululaisia ampua siellä. Sä hiirikäteen sit vähän aalla, et sä osut siihen. Millä hemmetin aalla? Noin. Tänne tulee joku muukin. Mä en ymmärrä mitään, mutta... Quang Bao Yu Killet Strike with AKM94 Letta. Mitäs mä sitten teen? Sit sä kävelet tonne taloon. Millä hemmetillä mä kävelen siinä? Tää hiiri kääntää mihin päin tää kattoo. Tää? Aa, no niin. Mitäs mä pääsen tosta noin? Miten mä pääsen eteenpäin? Näin. Ja sit kävelet tonne, tossa on rappuset. Millä sen sai sinne oikealle? Teillä. Joo. Sitten W on suoraan eteenpäin. Aa. Pitäisikö mun näistä tuosta sisälle vai? Joo. Perhana. Anteeksi. Space hyppää. Se on toi iso nappi tuossa alhaalla. Tämä. Emme päässyt vielä hyppäämään. Et päässyt, sun pitää mennä vähän eteenpäin. Sitten hyppää. Pystyt hyppään samalla, kun sä pidät WTA, sun pitää mennä sinne. Noin. Hitto, mä oon huono hyppää. Sitten käänny silleen, että pääset sisään. No miten mä pystyn kääntyy? Eihän tää käänny mistään. Pitäis mun käydä takaperi tai kylki edellä koko ajan. Näin, käännät sitä hiirtä. No niin, sitten kävele suoraan eteenpäin. Mitä mä sitten teen siellä? Pitäis mun ampua jotain lapsia? Tässä pitää ottaa täällä tavaraa maasta. Aa, maasta on täällä on mitään. Housut. Mä näen F-ää. Missä on F? Mä näe sitä älä viitti. Mutta sun pitää ottaa, että katon niitä kohti. Nyt. Noin, se otti sen ylös. Kaikki ei tosiaan tarvii välttis ottaa. Sä vaihdot just ton housus. Ai, hyvä. Noin. Sitten. Aina kun mä olen musta hiirtä, mies, niin mä haluan vaihtaa. Eteenpäin. Mä voin vaikka olla hiiri, niin me päästäänkin joskus johonkin. Kiitos. No, ei tästä ole huono paikka mennä. No niin. Pitäisikö täältä poimia jotain tavaraa vielä? Joo, painamit pois. Mitä? Mennään vähän eteenpäin siinä.
No. Siinä näetkö sä? Paina uudestaan. Paina uudestaan. Noin. Okei. Okay. Mikäs tää oli? Luotiliivi. Olisikin näin helppoa okay, poimia siitä. F, F ja F. Okei, okay, siis paina R. Meillä on uudestaan. Mä mistä helvetistä mä olen R. Mä näen mitään. Sit painat V-tä. Tavallista V. Joo. Se paittaa tuon fire modin. Ei kun vittu se oli väärä. Se on B. Joo. Nyt se on autolla. Eli se ampuu. Ketä mä ammun? Se ei näe ihan turhan päin. Eihän tässä ole mitään järkeä. Missä täällä on vihollisia? Mä en näe missään. Ei niin olekaan. Täällä on 100 pelaajaa pitkin tätä saa. Ja tuolla näkyy se ihme ympyrä, mihin me pitää mennä. No niin, jatketaan matkaa. Niin mä nyt kiipeen. Hyi, mä putoo! Apua! Voinko mä luottaa, että se pudota mua? Mä haluan tommosen pyssyn tuolta. Joo. Uuden kengäkin sieltä. No niin, nyt on niin paljon roinaa. Paina R, jos haluat tähän luoteen. Noin, jatka vaan kävely, jos se pystyy yhtä aikaa. Se on se nappi, joo. Tästä hyvä, kun sä ohjaat mua, mutta ei mitään. Tyhjiä huoneita, pelottava parakki. Te ois kyllä pyssyjä lisää. No joo. Meni jo ohit. Kuollaan kuitenkin. Ja mulle nää aseet riittää. Niin, mä kuolin ennen kuin... No niin, paina shiftiä samalla kun painat tuppa. Mikä ihme on shifti? Mä tarvin kiikarin tänne. Mä näen näitä. Ja sitten painat tuppa vet yhtä aikaa kun painat shiftiä, niin se juoksee. Huimaa. Varmaan ettei mitään pommia. Mä kompastu jokin tommosia. On pommejakin, mutta ei vielä. Se on varmaan, että mä en kompastu. Joo, aivan varma. Mä uskallan juosta näin lujaa. Mistä mä tiedän, mitä tuo takana on? Et sä tiedä. Sitten juoksemme rajan sisään. Missä siellä on raja? Tuolla on auto. Käydä se nappaa auto. Okei. Okay. Onko se sporti? Ei tässä. Mä en välttämättä halua tuollaista autoa. Toi on ihan liian tuommoinen miesmäinen. Moi Pepe. Pepe on ihan. Juu, Pepe pelaamaa. Juu. Pipi. Pepe aina pelaa Jusunkin kanssa. Pipi on ihana, se haisee niin hyvälle. Joku on jättänyt tän tähän. No niin, mä haluan sen. Miten mä saan sen sieltä? Valo takavalot. Miten mä saan? Paina eteenpäin. Mennään, kato etuovelle, paina F. F. Ja sit tupla V ajaa eteenpäin ja A kääntää, mutta meidän pitää vähän niinku kääntää, koska me ollaan mennyt tuolta taaksepäin. Joo. Eli kun käännetään auto. No millä hempetillä mä sen käännän, selvä. Mä oon oikeesti vähän parempi autoilleen. Tupla V ja sitten A ja D kääntää auto. Samalla kun painat tupla. No eikö mähän putoon tuota, nyt tuosta kallio voi ajaa. Mä haluan tonne tielle, mutta en mä osaa sinne. Eikö sä pysty kääntämään sitä sillä hiirellä? En. Ja tupla V ajaa eteenpäin. Sama, sun pitää olla kaasua. Tupla V antaa kaasua. Niin no ei hemmetti, mä ajan johonkin mettään. En mä osaa, miten tää saa suoraksi. Onneksi ei ollut vauhtia, kun hyppelit pois. Ois käynyt. Älä kokeile tätä kotona. Tää on parempi näitä, että tää pelaa tää lapsi, kuin tästä tuu mitään. Päästään johon. Mä ajan ihan oikealla autolla mieluummin. Oho, nyt me otin taidan mukaan. Siinä karkki. Karkki? Joo, kar 98. Okei, okay. Painaa tapia, tabulaattoria. Mikä se oli? Tee. Se. Kato, mä opin jotain, mä muistin. Tuo hemmettiin, koska me ei nyt enää tarvita sitä shotgunia. Isketään tonne. Aina haluaa olla musta mies. Tähtäin. Mä en tiennyt tämmöisistä sun fetisijutuista. Okei, okay. Tapia. R. Mä tarvin suurennuslasin, mä näen tonne. Laittaa sinne luoteen. Noniin. Joo. Ja kun mä saan sitten ampua. Uudestaan tab. Tai R. R siis. Ota tabi eka pohti. En ole itse asiassa tarvinnut näin määrässä ottaa tabi pois. Mä olin mahtavaa. Sitten mennään tonne huoneeseen. Mä en ota roskia ainakaan halua. F avaa oven. Noi. Wow. Siinä olisi bensaa meidän autolla. Sitä mä tarvin ainakin, joo. Joo, täydellistä. Sitten mennään yläkerta. Siinä olisi parempi kypärä. No voi että, tarviiks mä toinen tehdä potalta? Paina tavia. Noin. Ja tää näkee kans noin mitkä on tossa maassa. Mm-hmm. Otetaan tossa noin bullet loopsit ja laitetaan ne tohon kariin. Noin. Bullet loopsit. Ja sit laitetaan flash hideri tonne umpiin. Ja se on suomeksi. Se piilottaa salaman sen. Piilottaja, flash hider. Se liekin se on, niin. Se ei näy kun sä on. Okei. Okay.
Se tosiaan mä oon usein käyttänyt. Niin ovesta mennään ähvällä eikä voimaa. Onpa ihana matto. Mä haluan ton maton, se on niin kaunis. Saanko mä sen? Mä olisin halunnut ton maton, kun se oli niin nätti. Eikö niitä saa poimia sieltä? Joo, se oli hieno sohvakin. Voi vitsit. Mikä oli space? Älä nyt viitti. Ja sitten tupla vee yhtä aikaa, niin se hyppää yli. Putosi. Ei onneksi liian korkealla. Ei katso, tuolla on lada. No niin. Mä en halua ladaa. Mulla on ollut jo sellainen. Yes, ei, tuli Toyotahan tää on ihan selvästi. Dacia. Another one drives a Dacia. Aiko mikä se oli? Duster. Väri. Eikö se ole nätti väri? Oh, toi on kyllä kauniin värinen. Miksi mun piti sen hieno maasturi vaihtaa tällaiseen Daciaan? Koska tää on Alfa-Urosten auto. Ja mä en oo Alfa-Uros. Niin, mutta jos niin sulla on pinkki auto, niin sun ei tarvitse todistella sillä autolla, että sulla on iso muna. Ei niin, siinähän se juuri onkin. Kato, täällä on hyvä, mä voitan jäädä yksin tänne, kun kaikki muu kuolee ja sillä. Ei täällä ole mikään maasturi, mä lähtis millään Daciaa tuosta mäkeä ajaa. Herranjesta, se on sehän pimeä. Sehän jäi siihen nyt, no niin. Ei jää. Mä jäädään tänne, odottaa, että joku tulee. Paina Z. Miks se sellainen on? Mä en nee. Mä tunnen se kyllä... Aa, okei. Okay. Tuolla on äiti. Sä ammut. No niin, se menee auto. Joo. Onko sitä ajaa? Siellä auto. Ajaa joku, mutta mä en tiedä. Lähetäänkö perään? No, varmaan. Mut en mä nyt tämmöisellä autolla. Herra jestas, hyi! Sitä kaaru, mä nyt yrittäisin oikeesti jollain tommosella romulla mennä tosta jyrkkää mäkialasta, tulisi yhtään. Haukuks sä Dacia? Haukun! Tuo on vaan ne vanha romu. Mut ehkä tän pelin aikana opa. Okei. Okay. Käydään hommaa sulle yksi tappo. Käydään hommaa mulle yksi tappo. Joku ajoi sun yli. Noniin, mä kuolin. Tiedä, rest in peace! Kuullut sen auton, mutta... Niin, et sä mitään. Koskas tehän äiti vastaa taas. 78 ja puoli. Se on enemmän tää höpöttäminen mulla ei, kun tää pelaa. Tää nyt yks. Ja nyt kerrotte, mitä mun äiti pelaa seuraavaks. Oisko vaikka Minecraft tai Doom? Wuhuu! Ja sitten seurakkaan mun IG, koska mun vanha poistettiin taas.